8 points. Sweden. Swed, Wikwa. 10 points. Romania. Romania, 10 points. 12 points. Ta-na-na-na. Ukraine. Ukraine, 12 points. Viisut ovat aina tarjonneet mahdollisuuden olla niin kuin muut eurooppalaiset. Suomi on saanut laulaa yhdessä muiden kanssa. Ja miten me olemmekaan laulaneet? Kokonaista 8 viimeistä sijaa ja 2 pyöreää nollaa ei ole hassumpi saavutus. Aurinko laskee länteen, saapunut ilta jo on. Kyllä mua haukuttiin. Kyllä sieltä tuli rivien välistä ja ladattiin. Ja mä vähän luulen, että kaikkia yleisön osastolle lähetettyjä tekstejä ei edes julkaistu. Kyllä suomalaiset oli siis. Suomalaisille oli jo oikein annettu 1000 taalan paikka vetää kuule pystykorvalla ryssää vielä kerran. Jos joku nakkaa ydinkakkaa kohta tänne Eurooppaamme, niin mitä haastat, kun kaikki saastat sieltä kasvaa? Keikkoja peruttiin niin, varmaan vuosi meni ihan päin. Prinkkala. Täällä Suomessa tuli kaljapulloa päähän ja syliin ja kokistölkkiä. Lenteli jääkiekkokatsomossa ja tältä pohjalta. Aikamoista vittuilua tuli joka suunnasta. Viime vuonna Suomi nousi kansakuntien valioiden joukkoon. 40 vuoden uurastus tuotti vihdoinkin tuloksen. Lordin viisuvoitto Ateenassa tuli Viron, Latvian ja Valko-Venäjän viisuvoittojen jälkeen, mutta sehän ei meillä menoa haitannut. Lordin viisuvoitto synnytti maailmalla harhaluulen, että suomalaiset ovat huumorintajuista kansaa. Sehän ei pidä paikkaansa. Suomalaiset ovat totisia. Sen todistaa muun muassa se vakavuus, jolla euroviisuihin aina on täällä suhtauduttu. Päätän ottaa selville, mistä Suomen huono menestys laulukilpailussa oikeastaan on johtunut. Tehtävä on hauska ja haastava. Sinänsä kysymys on yksinkertainen. Millaisia me suomalaiset oikein olemme? Tapasin kahvilassa viulistin ja kysyin häneltä, ovatko suomalaiset liian surullisia. Että kyllä mun mielestä suomalaisten syvissä riveissä piilee paljon muitakin asioita, jotka ei kyllä missään tapauksessa ole periaatteessa pelkästään surumielistä tai mollivoittoista. Ja nyt se on noussut sellaiseen camp-arvoon. Niin. Ehkä siinä on semmoinenkin tapahtunut, että aika kultaa muistot, että nyt tuntuu siltä, että se huumori on oikeasti osunut tässä kappaleessa ihan sinne ajateltuun paikkaan, mutta me ymmärrämme sen vasta nyt. Pumpumpista, niin kyllä nyt on pelkästään viihteellistä antia ja silloin on pyritty niin kuin hetkellisesti hätkähdyttämään, ei sen kummempaa. Tämä Euroviisu. No, se on yksi pieni pisara maailman kulttuurimeressä, ettei se niin paljon merkitse. Suomalaisille se on ollut aina tärkeää. Se on jo suomalaiset ei osaa oikeastaan suomalaiset on kilpailuviettiä henkiä ja suomalaiset tuntee häpeää, jos ei suomalaiset menestyy ja pärjää joka alalla. Että se on mä en tiedä, onko se pienen kansan ongelma. Mistähän syvimmiltään sitten johtui, ettei menestystä oikein tullut, vaikka kuinka yritimme? Oliko vika ehkä kielessä, kauniissa suomen kielessämme?
Loirin herkkä liverys saattoi muiden korvissa kuulostaa käsittämättömältä mongerrukselta. Jos sen lausein tunteita tulkita voi, niin ne varmasti huilu soi. Ja niistä sieluni soinnut pienoisen lauluni loi. Mies lähti Pohjolaan, tie käy kuunnellen vaistoaan. Mies rakastuu noitaan, hän on ihminen. Ehkä Suomen Euroviisukappaleet liiaksi oli tehty miellyttämään. Eksotiikalla saattoi myydä matkoja, mutta laulukilpailua sillä ei voitettu. Niin kuulun mä en, hurmaat naurat viettelet, syyttää isät vihaiset. Olet playboy, sama playboy, sama playboy. Mutta kelkkaa sulle en, olet playboy, sama playboy. Just minuutti ennen, kun me rappusi tultiin alas Ossin kanssa, ennen kuin mulla alkoi mun Playboy, niin mä sanoin Ossille, ajattele kuule Ossi kulta, jos mä unohdan sanat. Laula mitä helkkari vaan. Laula suomeksi mitä vaan. Eihän kansa ymmärrä. Eipä tietenkään. Ja se teki näin. Oi, wow! Ja sit se onnistui. Playboy, liukas playboy, varma playboy, mutta verkkoon tartu en. Ruotsalaiset rakkaat naapurimme antoivat ystävän apua olemalla ilkeitä. Finlands bidrag är ju alltid så annorlunda. Man blir glad. Eller hur? Man blir jätteglad. Man skrattar hela tiden. Och så tänker man, vad stackarna, de har ju inte en chans. Det kan ju inte vara så roligt att vara i Finland och få sjunga år ut och år in och bara vara någon slags pittoreskt inslag. Kas kummaa, kun Suomen laulut eivät tahtoneet menestyä englanniksikaan laulettuina. Nu får man faktiskt sjunga på engelska. Ja, men har du hört när Finland sjunger på engelska då? Låter som de sjunger på finska i alla fall. Okei, Ruotsi ei antanut yhtään pinnaa. Ja me annetaan aina Ruotsille. Mä olin siitä mä olin pettynyt. Kuule, minäkin olin pettynyt siitä, kun minä en saanut yhtään pistettä Ruotsilta. Kuule, eikö se kumma? Vaikka minä olin sieltä kotoisin. Joo. Että siitä mä pidin, mutta Norjalta mä sain 1 pisteen. No täällä on Tom Östling, terve. Meidänhän piti tehdä se Eurovisu-haastattelu, niin mä ajattelin, että voitais Jotkut artistit eivät missään nimessä halua muistella vanhoja. Päätin kysyä katsojilta. Olin siinä 6- tai 7-vuotias ja silloin Euroviisuissa edusti Belgiaa tällainen kuin Sandra Kim kappaleella J'aime la vie. Ja se, mikä teki muhun silloin lähtemättömän vaikutuksen, oli tää Sandra Kimin nuori ikä. Hän oli silloin vasta 13-vuotias, jos oikein muistan. Ja sitten mä ajattelin, että koska mä oon jopa nuorempi kuin Sandra Kim, niin mäkin voisin edustaa sitten Suomea Euroviisuissa. Ja mä teinkin sitten tätä tarkoitusta varten oman biisin. Itselleni silloin erittäin tärkeästä ja ajankohtaisesta aiheesta, ja se biisi meni jotakuinkin näin. Mul heilu hammas, varmaan kohta se irtoaa. Eikä mulle tullut silloin mieleenkään, että toi mun biisi ei olisi jotenkin täyttänyt tiettyjä kriteereitä voidakseen edustaa Suomea Euroviisuissa. Teukka, sä sitten jätti pahan nyt ja sä et pahan paikan. Ne oli hyviä silloin ennen vanhaa. Ei ne nyt osaakaan. Yhtä sanaa voi jauhaa koko aika siinä. Että... No hyvin minun mielestäni, mutta se on se, että maailma ei tykännyt. Muu kansa, siis muualta päin maailmaa. Nythän siellä on takana iso kuoro laulamassa ja varsinainen se laulusanoma jää ihan hukkaan. Kaikenlaisia hula-hula-vaatteita ja
Nyt ei se mikään laulukilpailu enää ole sanan varsinaisessa merkityksessä. Heikko menestys laulukilpailussa sai suomalaiset kietoutumaan itsesääliin. Syntyi trauma, viisutrauma. Se ei ole mikään sairaus, mutta eräänlainen haavauma kansansielussa, jos kansalla on sielu. Siinä sivussa ihmisiltä jäi täysin huomaamatta, että monta kertaa viisut menestyivät oikein hyvin. Ei Suomella aina on mennyt huonosti. Ollaanhan me pärjättykin. Totuuden etsiminen Suomen menestyksestä laulukilpailussa on melkein mahdoton tehtävä. Käyrät ja euroviisut sekoittavat pään. Yeah, that's very interesting. My Earth, what is that? It's like a cross between a Maybe it's the stock market of New Jersey. yes, yeah. Abstract art. I was thinking that if you can't think of any other use for these in the program that you're making, and I would suggest that you start produce them in meters long or something. They would be very good wallpaper. Maybe you get some extra for the idea. Yeah, well, I mean, copyright would be mine, of course, since I've made them. So. Mutta tässä se nyt tulee. Suomen virallinen viisukäyrä. Koulutodistuksessa Suomi saisi 6. Ihan tyydyttävä numero. Olin 9-vuotias, vuosi 1982. Kisat järjestettiin Englannissa Lontoossa, koska Bucks Fitz oli voittanut vuonna 1981 Englannille euroviisut, ja minä satuin asumaan silloin juuri Lontoossa. Olin tietysti Englannin kannalla, koska siellä oli, mutta tietysti vielä enemmän Suomen kannalla. Tuli Suomesta sitten mitä tahansa, ja sieltähän sitten lähetettiin Timo Kojo laulamaan Nuku pommiin, joka kaikki tietävät, että se ei ihan nappiin mennyt, eli nollille jäätiin, ja se oli tietysti vähän noloa. Nimittäin se ei ollut se nollapiste, joka oli se pahin asia, vaan tämä englanninkielinen käännös, joka tästä Kojon biisistä oli tehty. Eli Nuku pommiin oli käännetty siellä televisiossa Sleep to the Bomb, joka ei ole englanninkielinen sanonta. Vaan siellä pommi tarkoittaa ainoastaan pommia, ja koska Englannissa vielä siihen aikaan sattui olemaan kova pommitusuhka, IRA räjäytteli pommeja siellä pitkin poikin, niin se oli kovinkin tämmöinen ajankohtainen pelko. Lapset koulussa oli sitten käsittänyt tän, että suomalaiset on tämmöisen pommituksen ja terrorismin kannalla. Eli naapuriluokan tytöt lukitsi mut vessaan koulussa ja haukkuivat terroristiksi eikä päästäneet pois. Eli kiitos Kojo oikein paljon tästä kokemuksesta. Ihan totta. Voi Jeesus. No joo, huikeat kuulostaa. Terroristiksi. Mä olin niin hämmästynyt. Mä niin ajattelin, että siitä on kuitenkin nyt, se oli 82, kun mä olin siellä. Niin mä kuulen siitä vieläkin, että siis 25 vuotta myöhemmin jaksavat jauhaa tosta. Mä oon ihan näimänä, että ottaako ihmiset oikein tosissaan, että onko se tosissaan tosissaan? Että mitä se Musiikkimausta riippumatta laulukilpailu on ikään kuin piirretty suomalaisten tajuntaan. Matka laulujen pariin vie samalla Suomen lähihistoriaan. Pieni syrjäinen kansa rakasti laulamista. Kansa halusi laulullaan hurmata maailman. Tai jos nyt ei ihan koko maailmaa, niin ainakin Euroopan. Tämä tapahtui aikana, jolloin televisio alkoi vallata tilaa kodin tärkeimpänä huonekaluna. Viisuista on vaikea päästä eroon. Täytyy lakata lukemasta lehtiä tai pitää TV kiinni. Tai piiloutua metsään.
Perheet katsoivat myöhäisen kevätillan musiikkiesityksiä tutun kapellimestarin johdolla. Olin 23 kertaa Eurovision laulukilpailussa kapellimestari. Tietysti oli hauskaa, että joka vuosi sain astua sellaisen orkesterin eteen, joka edusti korkeata kansainvälistä tasoa. Joka maa tietysti tarjosi parhaansa siinä suhteessa, että orkesterit olivat aivan viimeisen päälle. Valtion entinen pääkapellimestari, presidentti Urho Kekkonen, hän halusi olla eurooppalainen. Mutta Kekkosen piti kaikessa ajatella karhua, joka uinui valtakunnan pitkän itärajan takana. Muistuma kylmän sodan ajalta. Intervision laulukilpailu Puolan Sopotissa. Suomi otti siihen osaa ainoana Länsi-Euroopan maana. Listen to the night. I can hear it fall. Echoes of a feeling. I can't handle this at all. Eihän tässä laulussa mitään vikaa ollut. Sitä paitsi se voitti. Mutta tämä voitto ei ollut Euroviisuvoiton arvoinen. Mun mielestä sitä ikään kuin arvostettu. Niin. Se oli niin kuin Itäblokin. Se oli Itäblokin. Ja sitten kun se tiesi, että täytyy tavallaan laulaa sitä vähän sitä samaa virttä kuin muutkin. Siinä pitää olla joku osallistuva rauhan sanoma mielellään tai joku vastaava. Sitä vähän katsottiin. Siellä vähän huvitti se, kun he olivat satsanneet vielä lisää. Toisin sanoen kokonainen sinfoniaorkesteri, noin 100 miestä, plus sitten oli vielä tämmöinen brassibändi sitä säästämässä näitä lauluja, niin minusta oli niinku aivan suhteetonta näiden laulujen vaatimattomuuteen verrattuna, että tämän hienot sinfoniaorkesterit näitä tämmöisiä 3 minuutin mitättömyyksiä sitten siellä säästelivät. Presidentti Kekkonen tuskin jaksoi katsoa Intervision laulukilpailuja. Työn puolesta Kekkonen sai ihan tarpeeksi pitää yllä suhteita Moskovaan. Ja Suomi oikeastaan laskettiin jonkunlaiseksi Itäblokin maaksi. Ja kun meni mihin tahansa noihin maihin, niin ai se on sitten sieltä Venäjän, tehän olette Venäjää ja niin edelleen. Suomen sävelsilta Puolan Sopotiin oli sen aikaisen ulkopoliittisen linjamme mukainen. Kellään ei sitten ollut nokan koputtamista, kun lauloimme Euroviisuissa. Kertoisen tipiti, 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 etsimään riennetään. Tipiti, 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 armahin kummaksi. Kyllä mun täytyy myöntää, että kyllä mä vähän hermostunut olin silloin, että mä muistan, että vatsaväänteitä oli ennen kuin mä menin lavalle. Me ei ollut ikinä voitettu mitään, niin silloin oli kyllä tunnettavissa semmoinen infernaalinen painostus, että nyt sun on kyllä pakko voittaa. Et muistan, mä olin laivalla keikalla sit siinä, olisiko ollut kuukautta ennen sitten tätä loppukilpailua, niin kun mä heräsin ja menin sitten aamupalalle siellä laivassa, niin keittiön täti sit sanoi, että hän näki semmoisen unen, että sä voitit, että sun on pakko voittaa. Sijoitus oli, oliko se toiseksi viimeinen, kuka oli silloin viimeinen? Kyllä mä 9 pistettä sain kumminkin. Rannalle kun käsikkäin saavutaan, luonas olla tahdon vaan. Siis mua jännitti niin hirveästi, että musta tuntuu, että niinku joku nappaa kurkusta kiinni ja se oli ihan rankka se tunnelma silloin, että Mua ei jännittänyt. Ei. Siis mä en ymmärtänyt jännittää ollenkaan ennen koko tätä tilaisuutta. Vaan siis, se tuli jälkeen. Joo. Kello käy, taas liian paljon se lyö. On kohta päättynyt yö, taas alkaa arkinen työ. Niin monta ihmistä, miljoonia ihmisiä katselee mua. Siis kotona, Ruotsissa, Suomessa, kaikki sukulaiset, kaikki ystävät ja joka paikassa. Ja mä ajattelin, että ei hirveetä. Silloin mulla meni niinku hups, ihan tällä tavalla. Poikki, ja mä en muista yhtään mitään mun esiintymisestä. No mitä tässä?
päivää pitänyt vapaata, nyt mä taas tulin naiseni. Näit sä mihinkä ne meni ne, mihinkä se meni se morsius? Joo, tuolla ne on. Torilla törmään lentojätkään, joka yllättäen paljastuu viisufaniksi. Pojat sanoi, että joo, jos Suomi voittaa Euroviisut, niin Yle on konkurssissa. Eihän sillä riitä resurssit järjestää. Kyllähän se nyt niin on, että kyllähän sieltä kansainvälinen radioliitto antaa jo siihen oman osansa siihen kassaan, että saadaan nämä jotenkin saadaan nämä järjestettyä. Ja tämä on Suomelle tosi hyvää mainetta. Saan kuulla, että torilla tehdään postikorttia. Tällä postikortilla ei tarkoiteta tavallista postikorttia, vaan sketsejä, joita esitetään laulujen välissä. Ei koska se tulet aika nopeasti. Jotenkin juosten kyllä. No kyllä se tulet itse juosta. All right. No se on sit nopeasti. Niin. Tajuan yhtäkkiä, miksi ihmiset niin hartaalla äänellä erässä kokouksessa puhuivat postikorteista. Postikorteissa pitäisi olla niin kuin yhdenmukainen lavasteiden kanssa ja kaikkea. Onko siellä tavallaan niin kuin kokonaan poikkeavia lähestymistapoja? Tämä ajatus keep it simple, niin kuin toteutukset, onko se niin kuin liian niin kuin monen koukun takana se oivallus? Ja vastakohdat tulee sieltä. Se mitä mä Kaikilla selvä varmaan, mikä on sun perussyy, miksi olemme täällä. Alkoi kokousten suma. Kokous on ihmisen keksimä tapa hoitaa asioita. Kuvaa tietysti siis niin kuin aika lailla sitten niitä asioita, jotka... Kuten kaikissa tärkeissä hankkeissa, myös laulukilpailua valmisteltiin salaa, pienissä porukoissa. Vasta sitten asiat tuotiin uutisia janoavan lehdistön ja muun median eteen. Tasan kuukausi sitten varmistui se, että Lordin loistelias esitys toi Suomelle voiton Euroviisujen laulukilpailussa. Ja nyt olemme tilanteessa tosiaan, jossa voimme kertoa tuon paikan, jossa ensi vuoden kisat Suomessa tullaan järjestämään. Suomessa järjestettävät 52. Euroviision laulukilpailut tullaan järjestämään Helsingissä ja Helsinki-areenalla. Yhteistyöhön kykeneviä ryhmiä. Niin... Se mikä täytyy muistaa, että pääsisäänkäynti on kuitenkin tuolla ykkösessä alakerrassa. Ja sinne voidaan... Minun nähdäkseni areena tulee olemaan varsin ahdas paikka järjestää tällainen tilaisuus, että tänne saa kenkälusikalla näitä eri toimintoja sijoitella. Mutta eiköhän tämä millimetripaperin kanssa tule onnistumaan tämäkin. Joo, tämä aikamoinen juttu tulee olemaan Suomelle ja Helsingille ja meille kaikille. Varmaan sellainen ainutkertainen kokemus, once in a lifetime. Next spring, in 6 months from now, the Eurovision Song Contest is taking place in Helsinki, right over there in this huge building. Preparations have already started. I wonder how they are going to succeed. Ulkomaan pelle, mutta se on nyt, mä yritin nimittäin siis soittaakin tuolle mikille, mutta silloin tuotanto tänään, niin se puhelimella. Sen takia mä lähetin sen mailia tuohon, mutta mä saisin siihen. Tänään me saatiin tehtyä tämmönen jonotusnauha, jota ihmiset kuuntelee sitten kun ne ostaa lippuja. Olette edelleen jonossa. Paljon töitä. Hirveästi ihmisillä intohimoja ja mielipiteitä siitä, miten tämä pitäisi hoitaa. Tämä on kyllä tosi iso haaste. Siis iso sen takia, että tähän voittoon osattiin varautua vakavasti ehkä ihan muutama päivä ennen kuin se realisoitu. Että tämä ei ole ollut missään viime vuoden suunnitelmissa tämä voitto, mikä siis edellyttää tämmöistä nopeata aktiivista toimintaa. Ja sitten rahoitus, 13 miljoonaa euroa on hurja määrä rahaa, joka nyt sitten pitää kerätä maailmalta, koska Ylellä sitä ei kassassa ole. Kiinnostavaksi tämän tekee se, että tämä on niin suuri juttu.
Ja kun tässä on kansainvälinen lehdistö myös kiinnostunut siitä, että mitä me tehdään, niin tuntuu, että kaikilla asioilla on myös vähän potenssiin 10 laatuvaatimus. Palvelemme teitä mahdollisimman pian. Millainen tunnelma täällä on 5 kuukauden kuluttua? Täällä on paljon enemmän meteliä. Mä luulen, että joku on hermostunut johonkin ehkä. Ja sitten on tämä osaaminen, että miten tehdään semmoiset kisat, joista varsinkin suomalaiset voi olla ylpeitä myös jälkeenpäin keskuudessa. Todennäköisesti ulkomaalaiset on tyytyväisiä lähes mistä kisoista tahansa, mutta suomalaisen yleisön, siis tämän porukan, joka esimerkiksi Ylen rahoittaa TV-maksulla, niin tämä porukka on aika tarkka omasta mainestaan ulkomailla. Ja jos tämä menee vähäkään pieleen, tämä Euroviisu, niin me ollaan niin alusta asti lähdetty siitä, että me koitetaan nyt, että kerrankin kaikki osa-alueet saataisiin loksahtaa yhteen, että kameroiden kuvat, screenit, jotka on ollut jo vuosikausia aika tärkeä asia, ja valot, että ne kaikki ikään kuin loksahtaisi yhteen ja tukisi tätä esitystä ja koko tämän tilaisuuden tunnelmaa. Lähikuvien käyttö, niiden ihmisten näyttäminen, niiden myöntäelämisen näyttäminen. Kamerat, niin kuin Kari sanoi hienosti, on suurin piirtein sama kuin Ateenassa, mutta se tapa, millä niitä käytetään, voi olla erilainen jollain tasolla. Totta kai sä et voi kääntää putkia ihan täysin yleisön suuntaan tai jotain muuta. Mutta jos me viedään väliaikanumeroita lähemmäksi yleisöä, me käytetään yleisöä esimerkiksi tähtimerenä jonkun esityksen takana, niin sitä kautta sit tulee yleisö tulee huomattavasti enemmän esille. En muuta sano, että aika härski tuo hinnat, en muuta voi sanoa. Kallista tai ei, liput menivät kaupaksi kuin kuumille kiville. No sitten joulukuun 9. päivä sunnuntaina me mentiin sinne jonottamaan. Se oli niin, että edellispäivänä mä olin käynyt katsoa nopeamman reitin. Kävelin sen pari kertaa ja mä että tää on se nopea reitti sinne. Että täytyy sit juosta hirveät vauhtia, kun kello tulee 12. Ja sit mun isoveli oli yöllä käynyt ja katsoi, että eihän siellä ole mitään telttoja, jos ihmiset jo jonottaa sinne. Ja sit aamulla varhain me lähdettiin sinne Stockmannille ja me laulettiin vanhoja suomalaisia euroviisuja, juteltiin euroviisuista ja tanssittiin kaikki euroviisukoreografioita. Sitten mua jännitti ihan kauheasti ja mä ihan tärisin, että apua, miten tässä mahtaa käydä ja muuta. Just kun oli viimeinen kulmaus, se metri, niin sit kävi niin, että sit mä kaaduin pahasti. Mä en siis kompastunut mihinkään, vaan mä menin pyörtyä siihen. Ja sit mun iso veitui mua takapäin ja sit se otti mua hihasta kiinni ja mä raahaudin pitkin lattiaa sinne lippupalveluun. Jes, saadaan liput. Mä juoksin tää täysin, mä kaaduin aika pahasti tuossa matka-aikana. Ja ne liput maksoi 395, tai tää finaalipaketti maksoi niin paljon ja mä oon säästänyt rahaa näitä euroviisuja varten. Kun saan liput käteen, niin mä pussasin niitä. Laulukilpailua tehdään ympäri kaupunkia pala palalta. Mutta mun mielestä se, miten ne sijoittuu siellä? Tuleeko ne jotenkin peräkkäin? Osaisiko ne sanoa siitä mitään sitten? Mä en tiedä, mä en ole nähnyt sitä lavastusta, että se on niinku sen... Sitten noita muotoja tulee varmaan niin monta erilaista nyt noihin eri kohteisiin, ettei se voi mitenkään niinku suoraan skaalautua. Se on tosi toimiva. Niin on. Siinä areenan sisällä. Kuvio tulee näkymään julisteissa, mahdollisesti teippauksina
lattiapinnoissa. Me ollaan kyllä varauduttu kaiken näköisiin, mutta tietysti sitten talous tulee vastaan, että kuinka paljon rahat riittää Ylellä. Musta on aika valovammainen tää morsian. Tää on oikein hääparista paitsi. Me ollaan viime kesästä lähtien kuvattu tällaisia postikortteja, eli jokaisen laulun väliin tulevia pieniä videotervehdyksiä, tai miksi niitä voisi kutsua oikeastaan, ne on lyhyitä tarinoita. Ja tietysti kun pitää keksiä melkein 50 pientä tarinaa, jos olisi kuitenkin joku muukin pointti kuin, että ne ei ole pelkkiä matkailumainoksia, jos näytetään vaan, että onpa meillä hienot järvet ja onpa meillä komeat kuuset, vaan tavallaan ollaan haluttu aina tuoda siihen joku pieni story, niin siinä on ollut kyllä myös tämän koko vuoden mittainen haaste oikeastaan, että Ohjaaja haluaisi tavallaan, kun se mekko poistuu tai laskee alas tai jotain muuta, että siihen etualalle tulisi joku näyttävä vielä, joku muu elementti, että sen saisi niinku poistettua sit sillain sen takana. Näppärästi sen niin, takana, niin. näin. Niin, jos se on ainakin se kunnon romantiikka siihen. Tämä oli tavallaan niinku ainoa, mitä mä keksin jotain niinku luonnonmuotoa, että onko se sitten joku niinku puu, tietsä, että sieltä lähtee sitten. Ja sitten se voi olla, että jos on tavallaan tää tuli-efekti. Mutta toisaalta tää on niin kauhean rokki. Mitä mä katsoin niitä Erikan pukuluonnoksia, niin ne on semmoista niinku kevyttä ilmavaa. Niissä on niinku, ne buffotkin oli sellaisia niinku hauskoja hahmoja, sellaisia kiiltäviä kankaita ja semmoista vaaleita. Matka jatkuu Lontooseen. Tähän mennessä on selvinnyt, että laulut ovat kansakunnan sydämen asia, jos kansakunnalla on sydän. Kylmän sodan aikainen Euroviisu oli oma näyttämönsä. Nyt aika on toinen, kaupallinen, hajanainen, kaikkea täynnä. Suomella on kerrankin mennyt hyvin Euroviisussa. Englantilaisilla on alkanut mennä huonosti. Elämä Lontoossa jatkuu. Muutama vuosi sitten brittiläinen tyttöduo Gemini esitti kappaleen Cry Baby ja sai 0 pistettä. Fanit itkivät ja muut kiinnostuivat. Englantilainen kirjailija sai idean tavata kaikki Eurovision nollakerholaiset. Samalla hän oppi jotain uutta. Hello. Hi, come in. Tom. You are coming from outside, looking inside. What did you see? Well, it was very interesting to me, coming from me as an outsider. I'm not a lifelong Eurovision fan, so I didn't have a kind of inbuilt respect for it. When I went to the Ukraine for the 2005 final, people there, and even the president said it, this is the biggest day in our history. This is the most important day in our history. And at that point, I did feel really bad because it's still just really a bit of a joke in this country. And I was surprised at how badly that your previous Eurovision performances had affected the country. And when I went to Helsinki to interview Kojo, in the airport there's this big advertisement for some mobile telephone saying all the things about Finland, and one of these 3 facts was 6th or 7th, Finland's best ever performance in the Eurovision Song Contest. And I thought, my God, this is something that's really imprinted on your national psychology. Norjalainen velho teki 60-luvulla sen, mihin Suomessa ei kyetty. Hän käänsi tappion voitokseen. Det endte opp med 0 poeng. Det gjorde at det norske folket tror jeg ble litt sinte på resten av Europa. Så da jeg kom hjem igjen da fra dagen etter, så ble jeg mottatt som en helt. The best in my life, with 0 points, from hero to
From zero to hero, best in my life. Koikkonalainen finska elämät yle. 14 kertaa yrittämässä. 3 kertaa Norjan Euroviisu-edustajana. Tegenillä on ollut tilaisuus tarkkailla, miten eri puolilla suhtaudutaan voittoon ja häviöön. Jeg tror nok at finnene litt der kanskje nordmenn litt gladere. Kanskje liksom inni seg også liksom, nordmenn litt gladere. Jeg vet ikke, det var fint å være med i Grand Prix, men vi ble nummer 17. Ja, det går sikkert fint. Mens finnene kanskje har vært litt for alvorlige i forhold til det å bli synliggjort med de plasseringene. Men det er ingen som legger merke til det landet som blir mellom nummer 2 og nest sist. Du legger bare merke til de som vinner. Det vil si, du kan vinne ved å bli på 0 poeng også. Alle land i Europa legger merke til den som vinner, og den som ble sist. Rauma. Just imagination? Is it fantasy? Listen to the voice. Is it your mind making these sounds? Would you like to be a part of the fantasy? In the 11th of May, 2007. The fantasy will come true in Helsinki, Finland. Mulle välitön fiilis tuli tuosta visuaalisesta puolesta oli se, että sit kun siinä on nämä kaikki elementit, niin se oli niin kuin älyttömän lyhyt. Sitä katsoisi mielellään vähän pitempään. Niin. Pystyisikö siinä muuten tekemään semmoisen, että siinä niin kuin siis tavallaan zoomaisi vähän niin kuin taaksepäin, että se näkyisi vähän isompana siinä? Voisi jo, että onko se vaikea tehdä? Ehkä vähän, mutta sinne voisi ajaa lisää noita elementtejä uudestaan ja vaan liikutella, koska siinä on niitä aivan, se voisi olla pitempään. Mutta mä luulen, että tavallaan tuon myymisen kannaltakin. Mutta se on niin kaikista kiehtovimmasta. Niin, arvoisat television katsojat, hyvät tiedotusvälineiden edustajat, on aika esitellä Eurovision laulukilpailun 2007 juontajat. Meillä oli se Arvi Lind ja Kari Toivonen, se oli niinku tää. Se jäi nyt pois. Jaana Pelkonen ja Mikko Leppilampi. Tää on easy to watch kaikin tavalla. Eikö se sanonut mitään? Sain eilen illalla puhelinsoiton kello 20 tietämillä ja sitten istui kotona aikamoisessa shokissa varmaan semmoisen tunnin ennen kuin sitten rupesi vähän miettimään, että mitä tämä nyt tarkoittaa, mihin pitää mennä ja mitä tehdä. Mä en ehkä vielä edes ymmärrä, mutta totta kai tämä on hienoa, äärimmäisen hieno, suuri kunnia ja mä oon vähän terevä ässä kyllä Jaanalla on, että sitä joutuu pikkusen leikkaamaan. I have to say, I have this butterfly action going in my stomach and my head, both, which is weird. Usually they're in the stomach, but now they're in my head as well. Jaana, kuinka ranskan kielen taito? Je ne comprends pas, parle plus fort. Jean-Luc. Turha sitten valehdella. Mä oon kirjoittanut ranskan lukiossa ja yliopistossa opiskellut ranskaa perus- ja jatko-opinnot ja en väitä olevani mestari ranskassa, mutta mulla on nyt 3 kuukautta aikaa ja mä oon ilmoittanut eturivin miehille, että mä vaadin ja haluan opiskella ranskaa joka päivä ja myöskin puhua sitä nyt sitten jonkun kanssa, Mikon kanssa. Niin, me voidaan puhua ranskaa. Viettää paljon aikaa kahdestaan ja puhua ranskaa toisille. Voi jumalauta. Totta, jos mä vaan löydän hyvän biisin, niin siellä on lava täys taas. Noin. Noin, ja sitten mä pistän sille vielä noin. Niin se on tossa. Kyllä mä oon joka vuosi sitä seurannut ja antanut pisteitä sitten oma arvioni mukaan, että
miten on mennyt. Et en mä katso sitä, että mikä maa se on, vaan se rytmi on se kaikista tärkein niissä. Et mulla ei vaikuta se, että on se maa mistä päin tahansa. Jos rytmi on kohdalla, niin kyllä mä saatan antaa kovatkin pisteet. Niin on, oli täällä. Tossa. Ei sitä mitään, joo. No tahti ehkä on. Voi olla, että kiristynyt ainakin. Voi sanoa niin, että se näyttää varmaan siltä sen takia, että nyt eletään aikoja, jolloin niin on pakko tehdä asioita, päätöksiä sellaisia, jotka heti kohta sitten näkyy myös jossain. This is the maintenance traffic. This is the garbage. And all the food, beverages. Mutta tää tulee nämä jaot just kysymyksessä silloin, kun on palstat. So not during those rehearsals when we have people on the stands. Yeah. So we came up to... Kun lähestymme nykyhetkeä, niin ilma kirkastuu. Auringon suloinen kaie lämmittää ohimoita. Tässä katsannossa nykyhetki on viimeiset 10 vuotta. Silloin puheeseen yhä useammin alkaa tulla sanoja kuten tuote ja konsepti, kun tarkoitetaan asiaa ja sen tekemistä. Pienen maan syrjäisen talon pihaa asteleva emäntä, jogurtista voimaa ammentava vanhus Montenegrossa tai skootterin selässä pyyhältävä espanjalaisnuori, kaikki voivat hyräillä samaa kertosäettä. Ainakin tässä mielessä Eurooppa on yhdentynyt. Tässä mielikuvassa. Well, I think it's partly that Eurovision, obviously it's a contest that it's an entertainment show, which is interesting, and the European Union is a bunch of boring people sitting in a room in Brussels, and it means nothing to anyone. So obviously, you know, Eurovision is watched by 500 million people, and it's a big deal. But I was surprised at how big a deal it was. Laulukilpailu on kasvanut nopeammin kuin Euroopan unioni. Finaalin järjestäminen maksaa saman verran kuin EU:n huippukokous. Euroviisut on Euroopan yleisradioliiton paras tuote. Se on tajuntateollisuutta, jota on valmistettu yli 50 vuotta. Kiinnostus viisuihin oli välillä hiipumassa, mutta nyt ne menevät kaupaksi paremmin kuin koskaan. Australiaa myöten. Well, I think the great appeal of Eurovision is that it's this fantastic festival of kitsch, a kind of bonanza of bad taste. And that's what really makes it appeal. I think that's one of the reasons why it's so popular with the gay community. It's kind of an El Dorado for gays because it's got everything that they like. They like kind of, you know, big loud music, people in silly colourful clothes all dancing around making idiots of themselves. The Eurovision Song Contest, as I think most people will be aware, has a huge gay following. I've never quite understood why, but I think it's because it is a great sort of glittery style show, as it has been from the days of ABBA. You couldn't say there was anything classy about Eurovision. I mean, it's culturally, it's just a nuclear disaster, but a kind of one that you can't help watching because it's just so daft. Mitään muuta viihdeohjelmaa ei katsota Euroopassa yhtä paljon, paitsi urheilua. Eurodiskossa lannevaatteet saivat huutia.
Ennen tällaisiin esityksiin oli ikäraja. There's always something slightly communist about the way that Eurovision has been performed. It's not really, it's just 15 years behind Eurovision. Yeah. 15 years behind really in terms of the fashion and the music, in the way that when the wall came down, all the women that came over from the east all had kind of ABBA makeup. They were just 15 years behind. Well, it was one of my 0 Point people that I talked to. He was really complaining about that. This Norwegian guy said, "Well, I watched Eurovision last year, and there was this Russian woman, and she came on with like a bikini made out of fur with her big bosoms, and he said it wasn't a song contest. It was like some cheap variety performance in, you know." Suomessa levyyhtiön pomot saivat päinvastaisen idean. Otetaan esiintymään bändi, joka on täysissä tamineissaan. Lordin pariminuuttinen kapina herätti alussa sekin vastustusta. Voiton jälkeen hirviöt valjastettiin heti Suomen viennin edistäjiksi. Suomalaista laatutyötä! Suuri kiitos! Kansan äänen kuuleminen on mutkikas asia. Tässäkin suhteessa viisut muistuttavat politiikkaa, esimerkiksi EU:n päätöksentekoa. Ennen vanhaan valiteltiin sitä, että raadit valitsivat Suomelle vääriä kappaleita. Viime aikoina on valiteltu sitä, että kansa ei osaa äänestää puhelimella oikein. Noin. No mitä minä kattelen tässä Euroviisukarsintoja, tosi huippua, mahtavaa. Suosikki just lavalla. Veikkaan 6 parhaan joukkoa muuten kisoissa. Viidentenä esiinnyn onnellisesti. Soitapa. Se on siinä alkuun, kato. Ekaksi siinä on 3-4 bändin lämpäämässä ja sitten räjäytetään pottiharvoilla. Suomi on tullut sisään kylmästä, oppinut tavoille. Luokan mallioppilas ei häiriköi. Ei nyt, ei ennen. Mutta suurin traumahan tämä on ollut Suomelle, että Suomi ei ole voittanut koskaan. Että totta kai niin sitä rupeaa ajattelemaan, että minkä takia ei. Ja vaikka Suomi on yrittänyt kovasti ja Suomella on ollut erittäin monta hyvää esiintyjää ja kappaletta. Kyllä. Tosiaan vuosien mittaan. Näin on. Mutta nyt on ihanaa, kun se trauma on aivan fantastista. Trauma on ohi. Joo. Ja että Lordi voitti. Kyllä. Se oli ihana asia. Me huudettiin kanssa. Joo. Hurrattiin. Me myös. Joo. Joo. Meidät uuteen päivään johtaa. Nyt onko siitä surra tulevaa? I think Finland has tried too hard
to win the Eurovision Song Contest and has therefore not been relaxed. And I think, you have to be, with a contest like the Eurovision Song Contest, you have to be laid back. Ei siinä ole koskaan missään muussa maassa suhtauduttukaan niin vakavasti kuin Suomessa. Suomesta lähtee kaikkeen kilpailuun, vaikka se olisi saappaa heitto kuin talvisota. Tule luo, koske niin kuin aaltorantaa. Tule luo, rauha sielun kuohuun tuo. Tule luo, tuuli toiveen kauas kantaa. And I think that's the same way that the Finnish nation can now allow its attitude to Eurovision to evolve. The fact that you've now won it, and you can just all the things that happened in the past, they would just laugh about them now. Don't take it so seriously. That's your advice? It is my advice. Näiden kisojen takia Yleltä edellytetään nopeaa reagointikykyä, luovuutta, rentoa, uutta viihdeasennetta, että tästä saadaan jotain muuta kuin tämmöinen joulupukki-saunanäyttely. Ja sitten sitä osaamista, mistä on kovasti puhuttu ja mitä on tuolla maailmallakin kehoskeltu, niin nyt yhtäkkiä ollaan tilanteessa, jossa nämä pitää pistää esille. On vähän niin kuin viivalla ja nyt pitää näyttää, että tosiaan juostaan se 100 metriä alle 10 sekuntia. 100 ihmistä on paljon. Yhdessäkin on joskus ihan liikaa. Helsingin finaalia katsoo yli 100 miljoonaa ihmistä. Tässä on ehkä, jos vertaa niihin tuotantoihin, mitä yleensä Suomessa tehdään, niin tässä on kyllä poikkeuksellisen järeä tämä tiimi sillä lailla, että jokaisella on kuitenkin aika rajattu se niin kuin osa-alue, mitä tekee ja mistä vastaa, että se on sillä tavoin helpommin hallittavissa, vaikka tämä itse juttu on suuri. Pyritään semmoiseen koko eurooppalaisen showhun ja ei me oltaisi tässä, jos emme pyrittäisi, että tämä on paras tähän saakka. Helsingissä laulaa yli 40 maata. Norjalainen on kyllästynyt meluun ja melskeeseen. Hän uskoo balladin voimaan. Sing and dance. Så kan den vinne. Fordi at jeg tror vi er tørste etter en Song of Europe. Ikke en... Ikke noe mot hverken den ene eller den andre, men nå tror jeg neste runde nå må bli noe annet. Well, it's just such a mess, but it's just so colourful and ridiculous. That you just can't take your eye off it because you never know what's going to happen. I mean, there's so many. When somebody comes on now, you don't know whether they're going to be having like an accordion or a chainsaw, or they got sparks flying out of their head, or like your guys Lordi with this, the whole business that. Nyt kun kaikista näistä ikävistä traumoista on päästy, niin ei ole enää hätäpäivää. Ei ainakaan pariin vuoteen. Ei ainakaan viisuissa. Ei ainakaan, kunhan kukaan ei meitä voita. Rock, halleluja! Mihin päädymme päämistähdillä? Jos lauluista minne vaan peili. Ilminkin vattelustaa.
Thank you.